No niin, kiitoksia. Siinäkin olikin aika pitkä rimpsu, että tuleekin ajatelleeksi, että kaikessa sitä on mukana ollutkin näiden vuosien aikana, tai itse asiassa 2 vuoden aikana. Mutta hyvä ystävä ja hyvä Lape-väki. Nyt me ollaan koolla täällä Pirkanmaan Lape-hankkeen loppuseminaarissa, ja voi kyllä hyvällä syyllä ihmetellä, että 2 vuotta kun tässä toisaalta on hurahtanut tosi nopeasti, ja toisaalta vainko 2 vuotta, ja kuinka paljon olemme saaneet kuitenkin jo aikaa. Ja tekemistä jää kyllä sitten myöhempiinkin aikoihin. Pirkanmaan hankkeen lempinimi oli Pippuri, joka on lyhennys Pirkanmaan perheiden palveluiden uudistaminen, raikkaita innovaatioita. Loppuseminaarin otsikointi, teemat liittyvät syömiseen, ehkä olette huomannut sen. Hankkeen nimeen viitaten on varmasti kehitetty raikkaita reseptejä 2 vuoden aikana, ja itse ainakin olen ollut saanut olla mukana muutaman raikkaan salaattikompon rakentamisessa. Kehittämistä on tehty ikään kuin salaattina, eri ammattilaiset yhdessä, eri asiantuntijat ja ammattilaiset tosiaan yhdessä, asiakkaat, kuntalaiset mukaan osallistettuina. Tässä päätösseminaarissa on aina, tai seminaarissa on yleensä tapana hieman katsoa menneeseen, vilkaista siihen, miten kattaus meille rakennettiin silloin 2,5 vuotta sitten, kun tätä hanketta lähdettiin suunnittelemaan. Pirkanmaa oli yksi maakunnista ja Tampere yksi niistä kunnista, jotka olivat heti alkuvaiheessa valmiit tulemaan mukaan tähän muutosohjelmaan. Tarve lapsi- ja perhepalveluiden muutokselle oli tunnistettu. Pirkanmaalla on tehty kuntien välistä yhteistyötä ja tiettyjä yhteisiä palveluja myös rakennettu, niin kuin sosiaalipäivystys maakunnallisesti ja lasten sijaishuollon ohjaus seutukunnalla ja Etelä-Pirkanmaalla. Myös järjestöjen kanssa on tehty hyvää yhteistyötä vuosikaudet, mutta sekin oli vähän erilaista tässä keskuskaupungissa kuin muualla Pirkanmaan kunnissa. Perheet on kuitenkin muuttavat ja arjen työssä on havaittu, että on hyvä päästä myös yhdenmukaistamaan tiettyjä toimintamalleja, jotta ne palvelut on sitten yhdenmukaisia ja tasavertaisia sille Pirkanmaan maakuntalaiselle eri kunnissa. Myös kunnat, Tampereen mukaan lukien, on vuosia tavoitellut palveluihin jonkinlaisia rakennemuutoksia, joissa lasten ja perheiden tarpeisiin pystyttäisiin vastaamaan varhaisemmassa vaiheessa, ennen kuin ongelmat eskaloituvat niin, että tarvitaan kalliita palveluita ja esimerkiksi niitä sijaishuollon palveluja. Rakennemuutoksen tekemiseen vaaditaan kaikki. Se ei ole sote-asiaa, vaan siihen vaaditaan kaikki lasten ja nuorten ja perheiden kanssa toimivat tahot. Ja näihin keskusteluihin ja tavoitteisiin, niin kuin kävi äsken ministereidenkin puheenvuorosta ilmi, niin tämä LAPE-muutosohjelman tavoitteet tulivat ihan oikea-aikaisesti. Tässä on ollutkin tosi ilo olla mukana, sillä tämän LAPE-hankkeen tavoitteita ja miksi tätä tehdään, niin tätä ei ole tarvinnut kenellekään ammattilaiselle koskaan erikseen perustella. Tarve on kyllä tunnistettu. Mutta täällä Pirkanmaalla me lähdettiin alusta siitä, että LAPE-hanke ei kuitenkaan ole semmoinen irrallinen, erillinen kehittämisprojekti, vaan se pitää kytkeä tosiaan tiivisti sekä sote-valmisteluun että kaikkiin siihen työhön, mitä kunnissa on jo kehitetty. Ja esimerkiksi just erilaiset tavat, millä tätä rakenneuudistusta on pyritty edistämään. Tampere keskuskaupunki otti tosiaan hallinnoitsijan roolin tässä, mutta rakenteessa lähdettiin siitä, että on tärkeää, että ne kuntien kehittäjät on lähellä niitä toimijoita, kuntia ja järjestöjä, joten hankehenkilöstö on konkreettisesti ollut kuntien ja järjestöjen palkkalistoilla. Emme halunneet siis rakentaa sellaista hanketoimistoa tänne Tampereelle, josta sitten hankeväki olisi pyyhältänyt kuntiin tekemään toimintamallin uudistusta. Näin ajattelimme, että se ei varmasti tulisi toimimaan. Tämä osoittautuu hyväksi ratkaisuksi toimijoiden sitouttamisen näkökulmasta, mutta toki se on haastanut osin hankkeen johtamista. Hanke on siis organisoituessaan itse asiassa toteuttanut jo 1 LAPE-hankkeen tavoitetta, eli tämmöistä verkostomaista johtamista, ja sitä ollaan päästy testaamaan tämän hankkeen organisoimisessa. Tämän hyväksi osoittautuneen päätöksen lisäksi hyvä linjaus oli se, että täällä Pirkanmaalla tämä LAPE-valmistelu on kulkenut käsi kädessä sote-uudistuksen valmistelun kanssa. Alun alkaen näitä molempia ohjattiin samassa työryhmässä, mutta sitten tunnistettiin, että näiden valmistelun ohjaus hieman eriytettiin ja äsken lueteltiin niitä ryhmissä, joita tätä nyt viimeksi on ohjattu. Mutta silti lähtökohtaisesti koko ajan on varmistettu, että se tiedon kulku LAPEn kehittämistyöryhmien ja sote-työryhmän alatyöryhmien välillä on niin kuin varmistuu, että se on yritetty varmistaa. Meillä on muutosagentti, maakunnan LAPE-ryhmän puheenjohtaja, hankepäällikkö, sihteeri. Me ollaan istuttu kaikissa näissä ryhmissä ja olemme vieneet niitä asioita yhtätuumaisesti eteenpäin.
Ja tässäkin hyvässä päätöksessä on tietysti ollut haasteita, mutta lähinnä se on liittynyt sit siihen, että tämä sote-uudistuksen viivästyminen on tuonut sitten tiettyjä hankaluuksia ja tuonut vähän omaa leimaansa myös näihin LAPE-valmisteluihin joissain vaiheessa. Näiden kahden vuoden aikana on ollut lukuisia kehittämisryhmiä, työrukkasia, työpajoja, agenttitapaamisia, kehittämisen ohjausryhmiä, ohjausryhmän työrukkasia, JNE ja näitä kaikkia valtakunnallisesti, maakunnallisesti ja kunnallisesti. Näihin on osallistettu siis valtavasti väkeä. LAPE-hanke on iso kokonaisuus ja iso haaste varsinkin tässä keskuskaupungissa on koko laajan, siis sosiaali-, terveys-, sivistyssektoreiden henkilöstön tiedottaminen ja osallistaminen näihin työpajoihin ja tavoitteisiin. Meillä on varmasti vieläkin työntekijöitä, esimiehiä, jotka eivät ole päässeet näihin työryhmiin, mutta tietoa on kuitenkin tästä LAPE-hankkeesta välitetty erilaisissa tiedotustilaisuuksissa ja täytyy kehua erikseen niitä nettisivuja, mitä sekä valtakunnalliset että maakunnalliset on kehitetty. Sieltä löytyy äärimmäisen hyvin ja avoimesti kaikki tieto siitä, mitä kehittämisessä on tapahtunut. Mutta tässä vaiheessa varmaan kenelläkään ei ole huolta. Tämähän tulee jatkumaan. Me emme ole välttämättä vielä ihan niin valmiita, etteikö kaikki nekin, jotka vielä eivät ole päässeet istumaan ryhmissä, niin pääsisi niihin ryhmiin istumaan. Eli tässä vaiheessa tosiaan me ollaan saatu alulle, niin kuin ministeriötkin tuossa totesi, tai ehkä sanoisin vähän varovaisemmin kuin ministeri, että me olemme saaneet alulle. Hän ajatteli, että tämä on ikään kuin jo valmista. Itse ajattelen, että olemme alussa. Valtavan lapsi- ja perhepalvelujen uudistamisen ja kehittämistyötä jää siis tuleville vuosille. Ja tosiaan kaikki pääsee mukaan. Eli tänään, niin kuin Hanna-Harju Virtanen tuossa totesi, me saamme alkupaloja, kuulla kattavasti katsauksia kehittämistyössä tapahtuneeseen. Huomenna on sitten se pääruokabuffetti ja jälkiruokapöytä, eli voi kukin päästä tarkemmin kuulemaan tarkemmin ja syvemmin siitä kehittämiskokonaisuudesta, joka juuri itselle tällä hetkellä tuntuu eniten kiinnostavalta. Joko semmoinen, missä on ollut itse mukana, tai semmoinen, missä ei ole lainkaan ollut mukana, ja olisi hyvä tietää, että no mitä siellä ollaankin puhuttu. Ja, eli ihan valmiiksi me ei tämän kahden vuoden aikana olla saatu tätä muutosta, mutta me ollaan päästy täällä Pirkanmaalla älyttömän hyvään alkuun. Mutta ihan lopuksi vielä, kun nämä päivät oli jo otsikoitu ja nimetty tällainen vähän niin kuin ruokaan viitaten, en tiedä mistä johtuu, kun ruoka maistuu kyllä, mutta sellaiset maukkaimmat palat, mitä itselleni tässä hankkeen aikana on tullut, niin tämä maakunnan laperyhmä, se on täyteläinen ja vahvanmakuinen paella. Kohtaamispaikkatoiminta on järjestöjen vahvasti maustama keitto. Eropalvelujen kokonaisuus, kitkerästä raaka-aineesta työstetty pehmeä smoothie. Perhekeskustoimintamalli on alueelle tyypillisistä aineksista koostuva fantasiapizza. Ja lastensuojelun systeeminen toimintamalli on susilautanen, jossa maut täydentävät toisiaan. Eli kaikessa näissä ja muissakin Lapen antimissa mausteena on lapehenki. Pirkanmaalla on omansa lainen ja ainutlaatuinen lapehenki, sen on huomannut. Mä kiitän sydämeni pohjasta teitä kaikkia kehittämistyössä olleita. Tätä on tehty sydämellä ja ammattitaidolla ja se tosiaan näkyy. Olen todella ylpeä kaikista ja iloinen, että olen saanut olla tässä mukana. Kiitos siitä. Antoisia päiviä näiden lapeaiheiden parissa seuraavalle kahdelle päivälle toivotan kaikille ja näin nämä päivät ovat avatut.